back to my roots. Born in Africa, 'cause I'm born in Africa, born in Africa. I bless the rains down in Africa. Hello Africa, tell me how you doing. Hello motherland, tell me how you doing. Oikein hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tervetuloa meidän Africa Aid hyvän tekeväisyysiltaan. Me ollaan Ulliksen kanssa tultu nyt siihen vaiheeseen meidän tähteyttä, että meillä on tullut huoli Afrikasta. Monella muullakin on tullut huoli Afrikasta, kuten Madonnalle Angelina Jolille ja Antti Tuiskulle. ja nyt meille. Meillä on niin suuri huoli Afrikasta, että me ollaan muutettu kokonaan meidän käyttäytymistavat. Kyllä, meidät ennen tunnettiin hyvinkin vulgaarista ja itseään esille tuovasta Luukista, mutta kun ihminen kiinnostuu Afrikasta, hän ei enää halua panostaa itseensä. Ei todellakaan. Mä en panosta itseeni enää ollenkaan. Mulla taas on perukki päässä, joka on kunnioitettu suurelle Afrikan tekijälle Mikko Kuustoselle. Valitettavasti mä en voinut ottaa ruskeaa perukkia, koska musta ruskea on ruma väri, joten mä otin tämän vaalean perukin. Joka sopii sulle todella Kyllä. hyvin. Niin just. Mutta sitten meillä on asiaa teille ihmiset. On. Niin kuin tiedätte, me olemme perustaneet yhtyeen nimeltä Kontti I. Meillä on single Salmaolot polttaa, jonka teemme oman kustanteena ja otimme siitä 200 kappaletta. Ja nyt on käynyt niin, että kaikki ei ole sujunutkaan ihan niin hyvin. Nimittäin meidän levyjä on myyty vain 15 kappaletta. Meitä odottaa kotona 700 € lasku ja meillä ei ole rahaa maksaa sitä, joten meidän on ryhdyttävä todella koviin toimiin ja me ei aiota luovuttaa. Ei aiota luovuttaa. Onneksi me ollaan keksitty uusi keino, millä me voidaan ansaita rahaa ja maksaa meidän velat. Me olemme päättäneet ruveta vaatesuunnittelijoiksi, se tuo meille rahaa ja nostaa myöskin levymyynnin. Meidän keulakasvo tulee olemaan laulaja Tea Hiiloste ja tänään meidän tehtävä on suunnitella hänelle vaatekokonaisuus, mikä oli muuten viime Kontin haaste myös. Näin oli. Nyt me tartumme tuumasta toimeen. Me ollaan Eurokankaassa, joka on muuten maan paras kangasliike. Näin on. Me aletaan täällä shoppaileen ja saamaan ideoita. Remember Africa and wear fashion. Yeah. Yeah. Hei taas. Nyt me on tehty Ulliksen kanssa kovasti töitä, haettu inspiraatioita eri maista, kulttuureista sekä ruuasta. Ja tässä on nyt jotain, mitä me nopeasti laitettiin kasaan. Tää ei todellakaan vielä valmis, mutta me ihan nopeasti heitettiin jotain influenced by Tea and Fashion. Kyllä, että on kiedottu kangasta tähän ja mun mielestä se näyttää aika hienolta. Joo, saa nähdä mitä Tea sanoo. Me odotellaan sitä kohta paikalle ja sitten on aika ruveta ompelua. Nyt niin kuin huomaatte, Tea on tullut paikalle ja hänestä tulee meidän vaatemalliston ensimmäinen keulakasvo. Ja hänhän on ihana kasvo. Ihana Hänessä on just kaikki se, mitä me on haluttu. Vaaleutta. Ennen kaikkea vaaleus. Hän näyttää ruotsalaiselta ja kuten tiedätte, se on tärkeää, koska ruotsalaiset ovat kauneimpia. Puhun myös ruotsia. Mitä svenska? Oi. Hon pratar svenska. Joo. Men nu måste vi styla Tea. Joo, kyllä. Eli Ullis rupeaa mittailemaan sua, me ruvetaan tekemään sulle vaatteita. Ja hirveän tärkeää tähän siis mittojen lisäksi on myös se, että me päästäisiin sun persoonallisuudesta niin kuin... Aivan. Joo. Elikkä mikä on sun lempihedelmä? Sanotaan banaani. Banaani. Hyvä banaani. Niin se okei. kertoo niinku... Joo. Joo. Maito vai olut? Maito todellakin. Todellakin. Okei. Todella hyvä. Nukut sä vatsallaan, selällä vai kyljellä? 90-luku vai 2000-luku? Mikä maa? Ikä? Suomi. Oi. Mikä toinen maa, jos ei Suomi? No Ruotsi. Mä oon mykistynyt. Jani on ihan tilassa. Jatka lausetta. Tytöt tykkää. Tytöistä ja pojista. Uskomatonta. Fashion is here. Musta tuntuu, että mä alan olla valmis. Me ei tarvita enempää. Meidän täytyy vaan Ulliksen kanssa ruveta hommiin. Me lähdetään etsimään viimeiset kankaat. Ommellaan viimeiset silmut. Tea, sä voisit mennä odottamaan tuonne pukuhuoneeseen. Sinne me tuodaan sulle ihan kohta mallikappale. Ja sit sä voisit pukea sen Ja päälle. sillä aikaa voit siellä juoda maitoa ja syödä banaania. Kiitos. Kiitos. Nähdään kohta. Nähdään kohta. Kuten näette ihmiset, fashion puhuu puolestaan. Näin on. Upea, että valittiin Tea meidän keulakasvoksi, koska puhumme samaa kieltä. Näin on. Nyt meidän ideamme ovat päässeet kukkaan. Ja hyvä yleisö,
meillä on ilo ja kunnia saada esittää Tea! Africa Aid!